on tämmönen veliclothingin workshoppi. Eli jengi saa tuunata tai lisätä omia paitoja näillä meidän antamilla materiaaleilla ja väreillä. Ja sitten jos haluaa paikan päältä ostaa, niin tuossa on joitain malleja mukana. Tässä löytyy sopiva koko tai jos tykkää jostain mallista, niin se voi ostaa saman tien. Ja jos ei, niin sitten me laitetaan se tilaukseen ja tuunataan tai lähdetään kohta takas Barcelonaan, niin tehdään se siellä ja lähdetään tänne sitten. Vähän hillitympää, vähän semmoista niinku villimpää leopardiprinttiä ja tosimiehille. Kaikennäköistä kukkasta ja muuta, mutta se on riippuu niin ihmisten mausta, että jotkut tykkää vähän hillitymmästä, pleidimmästä ja sitten toiset tykkää vähän revitellä. Eli tänään meillä on Modellitissa Arkkoskapatta ja meillä on me järjestetty näytöstä, mutta me tehtiin tämmönen meidän näyttely catwalk tuohon ikkunalle. Ja siinä meidän mallisto esillä. Ja sitten meidän kuvamateriaalia löytyy täältä pöydiltä. Ja sitten meillä on jotain slideshow, mikä kertoo mallistosta ja siitä vähän miten se on syntynyt, pyörii tuossa taustalla. Ja tänne vielä kasattiin takapeudille meidän raitakankaita.